Mitä se 10 kertaa 6 on? Lukas. Paljonko? Hyvä. Sitten sä tarkistat, onko 60? No, Lukas, oliko se 60? Oli. Silloin sä saat pitää sen kortin itselläsi. Jos meneekin väärin, että se ei ollutkaan oikein, niin sitten sä laitat takaisin tämän pahvin tänne ja laitat sen tänne takaisin jollain toisella vuorolla. Eikö vaan? Ja sitten se, kenellä niitä kortteja on sen kierroksen lopussa eniten, on voittava. Ootko ymmärtänyt oikein? Sitten on se haastavin tehtävä tässä ryhmätehtävässä on nyt se, että koittakaa laittaa teidän pulpetit yhteen mahdollisimman nopeasti ja mahdollisimman hiljaa. You see now, So this is how the flexible classrooms are. So they do everything on their own, now they will plan their groups. Themselves. Yes. You can see the noise level of a teacher. Teacher's voice is quite small. It's not like, you will find that they are doing on their own. They will now form the groups. So they did. It's a habit. Yes. No, no. They are like four. So the ideal part is that in the initial part of the preschool, they teach only discipline. So only means they teach one of the important aspects is discipline, behavior, taking your time. For example, for my son, he was at the age of 3 or 4, the daycare asked them, what is your objective? He asked them that he should wait for his turn. So that was the objective he developed in 6 years. So now you can see that nobody is shouting or the answers. And my son also, whenever he gets up, he raise the hand, he works for the answer, and then... Hyvä, sitten mä jaan teille nämä kortit. Laittakaa ne niin päin siihen pöydälle. Sekoittakaa ne. Ja sen jälkeen se sovittaa, että kuka aloittaa. Mä olin toukoma. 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 Mä olin touko
Mr. Mehoda.